Ayrton Senna da Silva syntyi São Paulissa, Brasiliassa vuonna 1960 ja jo varhain oli selvää, että hän oli poikkeuksellinen lahjakkuus. Kartingissa Senna dominoi kilpailujaan ja Euroopan siirtymisen jälkeen hänen nopeutensa herätti nopeasti huomiota moottoriurheilun huipulla. Formula 1-debyyttinsä Senna teki vuonna 1984 Toulman tallissa. Vaikka auto ei ollut kilpailukykyinen, hänen ajonsa sateessa Monacon GP:ssä teki lähtemättömän vaikutuksen koko lajiin. Seuraavina vuosina Lotus-tallissa Senna nousi jo voittajaksi, mutta todellinen läpimurto tapahtui, kun hän siirtyi McLarenille vuonna 1988. McLaren vuosina Senna nousi legendaksi. Yhdessä Alain Prostin kanssa hän muodosti yhden Formula 1-historian kiivaimmista kilpakumppanuuksista. Senna voitti maailmanmestaruudet vuosina 1988, 1990 ja 1991, ja hänestä tuli erityisen tunnettu poikkeuksellisesta kyvystään ajaa äärirajoilla, etenkin sateessa, jossa häntä pidettiin lähes voittamattomana. 1990-luvun alussa McLarenin kilpailukyky alkoi heikentyä ja Senna turhautui. Hän siirtyi Williamsille kaudelle 1994 talliin, joka oli edellisvuosina hallinnut Formula 1. Kausi alkoi kuitenkin vaikeasti ja Senna jäi ilman pisteitä 3 ensimmäisessä kilpailussa. Toukokuun ensimmäisenä päivänä 1994 Imolan radalla Italian Grand Prix päätyi tragediaan. Senna menehtyi vakavassa ulosajossa kilpailun aikana. Hänen kuolemansa järkytti koko urheilumaailmaa ja johti laajoihin turvallisuusuudistuksiin Formula 1. Ayrton Sennaa muistetaan yhä yhtenä kaikkien aikojen suurimmista kuljettajista, miehenä, jonka intohimo, taito ja intensiteetti määrittelivät kokonaisen aikakauden ja jonka perintö elää yhä moottoriurheilussa.